Toisessa osassa seurataan toisen ajopäivän tapahtumia sekä selviää seuraava yösija. Valmis uuteen päivään. Jaha, siellä kiehutaan jo. Ja sitten se tärkein, eli aamupala. Kahvia pitää olla, kotoa löytyi tuommoista. Se ei ole ehkä mennyt vielä vanhaksi. Sitten tietenkin puuroa. Proteiinit tulee nyt tällaisesta aika erikoisesta yhdistelmästä, varmaan puuro ja lakritsi proteiinipatukkaa. Ja sitten mustikkakeittoa. Ei muuta kuin enjoy. Tämän vuoden ajoreissujen teema on muffinssi. Ja kyllähän niitä täällä kelpaa kahvin kanssa syödä metsässä. Dronekin tuli mukaan, niin kyllähän sitä siinä vähän piti lennättää. Toinen ajopäivä. No näitä ajopäiviä tällä reissulla ei kauhean montaa varmaan tuu, mutta tuleepa nyt muutama. Tehdään nämä puheet nyt suoraan täällä luonnossa, niin ei tarvii sitten kotistudiossa nauhoitella ääniä sen jälkeen. Kauhea homma aina. Joo, eli täällä Petäjäveden kieppeillä. Nyt kun näkeekin jotain, niin ihan rauhalliset maisemat. Nyt tosta Jyväskylän pohjoispuolelta ja sieltä sitten Savonlinnaa kohden ja katsoo miten pitkälle tänään ajo maittaa. Ei muuta kuin matkaa. Keli suosi taas. Jonkunnäköinen wingman siinä sitten lähti samaa kyytiä lentelemään. Kovihan se meni. Ensimmäinen pysähdys olikin heti siinä Tikkakoskella Suomen ilmavoimamuseossa. Suomen ilmavoimamuseo Tikkakoskella on ainutlaatuinen paikka tutustua suomalaisen sotailmailun historiaan. Museossa pääset näkemään lähietäisyydeltä erilaisia lentokoneita, moottoreita ja muita ilmailuun liittyviä esineitä. Näyttelijät vievät sinut mukaan jännittävälle aikamatkalle, jossa pääset seuraamaan suomalaisen ilmailun kehitystä aina varhaisista lentokoneista nykyaikaisiin hävittäjiin. Tikkakoskella ihastelemassa lentokoneita. Siinä on Mikki. Sitten on toinen MiG 21 UM. Sitten on ehkä tämän paikan helmi Tiger 900 Rally Pro. Ja sitten on vielä Drakeni. Pian kuitenkin siinä saikin jatkaa matkaa, kun tiesi, että kilometrejä on edessä sen verran paljon. Välillä oli mutkaisempaa pätkää ja välillä oli sitten vähän suorempaa, nopeampaa pätkää.
Jossain kohtaa näkyi kummallista liikehdintää, oli porukka, niin oli pakko oikein mennä kattoon. Siellä olikin kosteikon avajaiset, biodiversiteettialue. On alue, jolla esittyy poikkeuksellisen paljon erilaisia eliölajeja ja yhteisöjä. Nämä alueet ovat usein maantieteellisesti rajattuja ja niiden lajisto on sopeutunut elämään kyseisen alueen erityisissä olosuhteissa. Kosteikon avajaiset. Kerta se on ensimmäinen tämmöisissä on. No en mä kyllä mennä tänne jäädä pilettämään. Patsaskauppa. Kotiin joku kiva patsas. Leijona takatarakalla. Juvalta joo löytyi semmonen pikkirilli patsaskauppa. Pakko oli mennä katsomaan lähempää. Tää ei ole maksettua mainosta. Ei tuu patsasta todennäköisesti kotiin. Mutta erikoinen paikka. Siinä kun Savonlinna alkoi lähestymään, niin oli tommonen erikoisempi pätkä. Oli ylämäkeä ja alamäkeä ja käännyttiin ja kaiken kruunas, että oli vielä vähän kapeampi pätkä ja sitten oli tuommoista irtosoraa, niin siinä sai sit jo taas pikkasen keskittyä, kun oli muutenkin jo pitkä ajopäivä takana ja alkoi odottaa sitä, että joko olisi kilometrit ajettu tältä päivää. Mut mukava pätkä. Ajopäivä oli jotenkin kumman raskas. No, kyllähän se teltta vähän käteen meni joka tapauksessa ja taisi olla vähän flunssaakin, että oli yllättävän paljon voimat pois tässä ajopäivän aikana. No, siinä sitten kypsy ajatus siinä, että en mene telttaan, vaan pysähdyin siinä sitten S-Marketin pihassa ja Bookingista katoin seuraava yösija ja niinhän siinä sitten kävi, että Spa Hotel Casino valikoitu yösijaksi ja teki myöskin mielikin ihan käydä saunassa ja uimassa, niin näin tällä kertaa. En ole ihan älyttömän yllättynyt. Savonlinnassa on tietysti myöskin Olavinlinna, Suomen keskiajan helmi. Olavinlinna on Suomen vanhimpia säilyneitä linnoja ja yksi maan tunnetuimmista nähtävyyksistä. Se sijaitsee kauniissa järvimaisemassa Savonlinnassa, Haukiveden ja Pihla ja veden yhtymäkohdissa. Linna on rakennettu 1470-luvulla ja sen tehtävänä oli suojata itärajaa. Linnan historia on ollut värikäs. Se on ollut sekä sotilaallinen tukikohta että vankila. Nykyään Olavinlinna on suosittu matkailukohde, jossa järjestetään erilaisia tapahtumia ja näyttelyitä. Pimeäkin siinä alkoi tulee, eli ei muuta kuin nukkumaan ja valmistautumaan seuraavaan ajopäivään.